Hyvää iltapäivää myös. Minun puolestani on Mika Saariaho Rauten toimitusjohtaja, ollut tässä hommassa parisen vuotta ja on ilo ja kunnia kertoa teille Rautesta yrityksenä ja sijoituskohteena seuraavassa. Rautehan on hyvin pitkä historia omaava ja vahvan osaamisen omaava johtava teknologiapalvelutoimittaja näillä meidän valikoidulla puutuotetoimialan sektoreilla. Meillä on 116 vuoden historia. Me ollaan maailmassa ainoa yhtiö, joka pystyy vaneerin, viilun ja LVL-tuotantoon tarjoamaan kokonaisen tuotantoprosessin ratkaisut. Me, meillä on toimintaa täällä Suomessa, me toimitaan hyvin globaalisti. Meidän pääkonepaja on täällä Lahdessa, Nastolassa, ja siellä on myös meidän insinööriosaamista, meidän tuotekehitystä, Meillä on konepaja myös Kiinassa, konepaja Kanadassa. Meillä on valmistavaa konenäkö analyysiratkaisujen osaamista Kajaanissa ja Jenkeissä Pulmanissa. Ja sitten meillä on ihan softa firma tuolla, tuolla Oulussa. Eli tämmöisellä footprintillä toimitaan, mutta asiakkaat on sitten ympäri maailmaa. Me nähdään myös meillä uusia mahdollisuuksia. Kerron niistä hetken päästä vähän tarkemmin tässä laajemmassa insinööripuutuote toimialan segmenteissä. Ja me toimitaan toimialalla, jossa hyvin vahvasti nämä megatrendit tukevat meidän bisnestä, meidän asiakkaiden bisnestä ja yhteistä kehittämistä. Oli se muutosta ympäristönmuutosta ja tämä vihreää siirtymää, mitä, mitä tässä maailmassa ajetaan eteenpäin. Ja digitalisaatio luo meille hyviä mahdollisuuksia, kun mennään tästä, tästä eteenpäin. Jos katsotaan ihan lukuja jonkin verran viimeisen 12 kuukauden aikana liikevaihtoa noista 81 miljoonaa, euroa 400 miljoonaa vertailukelpoista käyttökatetta. Meillä oli vuosi 2023, tärkeä vuosi meille. Palaan tuossa, kun katsotaan vähän kehitystä viimeisten vuosien aikana. Me saatiin kaikkien oikein kovin tilauskanta vuonna 2023, 315 miljoonaa euroa ja viimeisen 12 kuukaudenkin aikana hyvä tilauskanta. Huolimatta siitä, että markkina itse asiassa on aika haastava, mutta tähän toimialaan ja strategisiin investointiin tällä alalla on vahva usko meidän asiakkailla ja ja ole, olemme heidän luotettava partneri tässä mielessä. Noin 800 ihmistä meillä töissä Suomessa, 500 ihmistä ja muualla maailmassa sitten loput ja tosiaan asiakkaat ihan ympäri maailmaa. Se meidän rooli tässä arvoketjussa lähtee oikeastaan tuolta vastuullista metsätaloudesta ja hankinnasta ja sieltä kun se raaka-aine eli tämä tukki, saadaan, niin meidän prosessiteknologian ratkaisut tulee peliin. Ja resurssitehokas tuotanto on se, mitä me asiakkaille tarjotaan. Koko tämä ratkaisu end to end ainoana toimijana. Ja totta kai sitten asiakas myy pitkäaikaiset puutuotteet resurssitehokkaaseen moderniin yhteiskuntaan ja siellä ovat tärkeänä, tärkeässä roolissa. Vastuullisuus on hyvin ytimessä meidän, meidän toiminnassa. Tämä koko toimiala perustuu oikeastaan siihen, että että me löydetään ratkaisuja, jotka vastaavat tähän maailman, maailman ESG, oikeastaan kaikkien kirjaimien liittyvään haasteeseen, ja meillä on siellä iso rooli. Me on laittu tämä ihan sinne kasvustrategiamme ytimeen, ja tämä on meille bisnesmahdollisuus, ei raportointivelvollisuus, ja tällä tavalla se otetaan meidän strategiassa myös huomioon. Mainitsin jo noita muutamia megatrendejä, kaupungistuminen, ESG-fokus, ylipäätänsä maailmassa, ja voisi sanoa, että puurakentaminen, trendaa tällä hetkellä maailmassa. Että kyllä näkymät on, että, että puutuotteet ottaa markkinaosuutta myös muilta rakentamisen materiaaleilta, koska ne toimii hiilinieluina näissä rakennuskohteissa sen sijaan, että tuottaisi hiilidioksidipäästöjä. Tekoälyautomaatio, Tekoälyautomaatio digitalisoituminen hyvin keskiössä. Me ollaan hyvin vahva meidän omien ratkaisujen osalta tällä, tällä puolella. Meidän analysaattori, tekoäly, konenäkö, ratkaisut on on meidän teollisuuden parhaita ratkaisuja. Lainsäädäntö ja tuotannon siirtyminen viittaa siihen, että, että tästä geopoliittisesta tilanteesta johtuen meidän asiakkailla on aika iso insentiivi investoida paikalliseen tuotantoon lähellä raaka-aineita ja, ja tuotanto sitä mukaan tapahtuu joka puolella maapalloa ja meillä globaalina toimijana on, on hyvä mahdollisuus tähän mahdollisuuteen tarttua. Tosiaan nämä meidän ratkaisut, niin ne käsittää kaikki valmistusteknologiat Viilun Vanerin LVLn valmistamiseen, mutta vielä tärkeämpänä oikeastaan se meidän kyvykkyys sitten paketoida nämä meidän analysaattori elinkaariratkaisujen kautta kokonaisuudeksi ja hallinnoida myös tätä kokonaisuutta, tarjota hallinnointimahdollisuus asiakkaalle meidän Millsight-ohjelmiston kautta, joka tuo näkymän koko tämän tehtaan toimintaan ja tämän big datan avulla, ison datan avulla, mikä sieltä tulee. Asiakkaalla on mahdollisuus omaa tuotantoaan yhdessä meidän kanssa jatkuvasti kehittää. Voisi siis sanoa, että meidän osaaminen oikeastaan on kokonaisuus, eli koko tämmöinen tehdas voidaan, voidaan toimittaa. Me tehdään siihen se insinöörityö, me tehdään siihen se suunnittelutyö asiakkaan kanssa yhdessä, ja me myös valmistetaan, eli meillä on konepajoja tosiaan, niin me myös valmistetaan nämä, nämä laitteet valmiiksi, ja, ja myös ne yksityiskohdat on meidän hallussa. Ja tämä on iso vahvuus, tämmöistä kilpailijaa ei tosiaan toista, toista toimialalla ole. Asiakkaat on ympäri maailmaa. Siellä on mukana näitä isoja metsäjättejä ja, ja sitten myös tämmöisiä pienempiä perheyrityksiä. Hyvin usein meillä on vuosikymmenien asiakassuhde näiden toimijoiden kanssa, perustuu hyvin vahvaan luottamukseen puoli ja toisen. Iso osa tästä viilutetusta tuotteesta menee vaneriteollisuuteen, joka on se isompi osa volyymista. Mutta sitten tämä LVL, joka siis on myös viilupalkiksi kutsutaan suomeksi, tämä, tämä puoli on hyvin vahvassa kasvussa. Hyvä osoitus siitä on tämä vuonna 2023 meidän saama kaikkien aikojen isoin tilaus, joka tuli Metsä Groupilta uuteen LVL-tehtaan rakentamiseen Äänekoskelle. Ja hienoa tietenkin suomalaisena myös nähdä, että Suomea investoidaan tähän puoleen. Se oli meille 97 miljoonan euroinvestointia ja ollaan siinä Metsälle tätä rakentamassa yhdessä heidän kanssaan. Meillä on asetettu meidän taloudelliset tavoitteet vuoteen 2028 liikevaihdon osalta 250 miljoonaa. Tuossa kerroin, että 181 miljoonaa on tullut viimeisen 12 kuukauden aikana. Meillä on tämän vuoden tavo tavoitteena ja kaidanssina, että liikevaihto on 185-210 miljoonaa. Eli meillä on tekemistä tuossa vielä, mutta me nähdään hyviä mahdollisuuksia kasvuun, kun mennään tästä eteenpäin sekä orgaanisesti että myös epäorganisen kasvun kautta, eli meidän toimikenttä kilpailijoiden osalta on varsin fragmentoitunut ja siellä, on, siellä on varmaan tulee myös semmoisia mahdollisuuksia eteenpäin kasvuhakemiseen. Me halutaan tämän jälkimarkkina business ja liiketoiminnan ja tämän meidän tavallaan tekoälyyksikön, analysaattoriyksikön kasvun olevan vielä nopeampaa kuin muuten rahoitessa keskimäärin, että se suhteellinen osuus kasvaa yli 40 prosenttia. Syynä on se että tietenkin, että tämä auttaa meidän volatiliteetin pienentämistä, ja, ja toisaalta sitten on kannattavuuden kannalta ehdottomasti hyvä asia. Me astui vertailukelpoisen käyttökatteen osalta 12 prosentin tavoite, ja nyt me ollaan viimeinen 200 tuossa 8 prosentin paikkeilla. Tämä vuosi, alkuvuosi on ollut itse asiassa vähän, vähän parempi, eli ihan se oikeaan suuntaan kehittää, mutta meillä on tässä tekemistä, tekemistä vielä, ja, ja meillä on ollut melkoinen transformaatio tässä viimeisen muutaman vuoden aikana, ja, ja kehitys on kohti noita lukuja, ja, ja sinne tavoitellaan. Me halutaan pitää vahva tase. Mehän itse asiassa toteutettiin vuonna 2023 osakeannit ja vahvistettiin meidän tasetta. meillä on tällä hetkellä hyvin, hyvin vahva tase ja, ja tota, ollaan selvästi noiden meidän tavoitteiden yläpuolella. Ehkä haluan muutaman sanan vielä tästä meidän kehityspolusta sanoa. Niin kuin kerron, itse olen ollut pari vuotta tässä nyt Rauten tarinassa mukana. 160-vuotias firma, pitkä historia. Vuosi 2020, 2021 ja 2022 oli meille haastavia. Siellä oli covid- ja inflaatiopaineita. Ja Venäjän eksitti oli sille meille relevantti asia, että, että tosiaan Venäjä hyökkäsi Ukrainaan, niin meillä sen vuoden alussa 2022 puolet liikevaihdosta suuntautui Venäjälle. Ja, ja silloin päätettiin vetäytyä täysin Venäjältä. Tämä oli meille iso taloudellinen äh, hitti. Menettiin paljon meidän tilauskantaa ja bisnestä ja, ja ja, ja myös tuli tappiollisia aikoja tämän seurauksena. Ja siitä syystä tämä vuosi 2023 oli erittäin tärkeä meidän, meidän kehityksessä. Me saatiin erittäin hyvin ö, ö, käännettyä fokus muualle päin maailmaa. Saatiin itse asiassa kaikkien aikojen kovin tilauskanta, tosiaan 305 miljoonaa, josta sitten tilauskannaksi jäi vuoden lopussa 266 miljoonaa. Eli erittäin hyvä kehitys. Kannattavuus myös kääntyi oikeaan suuntaan. Meillä oli aika iso kannattavuuden parantamisohjelma siitä, joka saatiin menestyksellisesti vietyä, vietyä päätökseen. Ja nyt sitten tänä vuonna on toimitettu tätä isoa tilauskantaa. Liikevaihtoa on tullut kasvavassa määrin ja kannattavuus myös kehittyy oikeaan suuntaan. Jälleen meillä on siellä lisää vielä tekemistä, mutta, mutta suunta on ihan, ihan, oikea. Kolmen liiketoimintayksikön kautta tehdään tätä bisnestä. Meillä on Wood processing Business-alue joka vastaa näistä meidän isoista projektitoimituksista, projektibisneksestä ja hallinnoista meidän teknologiaportfoliota, tekee sinne sen perusprosessituotekehitystyön. Siellä meillä on nimenomaan tämän kannattavuuden osalta ö, nähty hyvää käännöstä ja kehitystä, ja, ja tota, tämän vuoden alun kannattavuus myös siinä bisneksessä on siellä 7-8 prosentin paikkeilla, eli ihan oikeaan suuntaan kehittyy, e, Analysaattoribisnes. business erittäin tärkeä meidän myynnissä, kun myydään asiakkaille ratkaisuja. Tätä meiltä kysytään, että onko teillä viime, viimeaikaiset ja uusimmat, uusimmat sovellukset käytössä, ja, ja, kyllä meillä on, ja tätä bisnestä halutaan kasvattaa. Hyvää kannattavaa bisnestä meille. Ja servis, sen lisäksi, että siellä on sitten varaosat ja komponentit, niin siellä on myös kasvausmäärin tämmöisiä tuotannon optimointiin liittyviä palvelukonsepteja, joissa esimerkiksi myymme huoltotoimintaa, mutta sitten linkkaamme sen asiakkaan tuotannon prosessien tehostamiseen ja teemme siihen liittyvän bisnesmallin, joka toimii kummallekin osapuolelle. Strategiset teemat, kun mennään tästä eteenpäin vuoteen 2028, edelleen kannattavuuden parantaminen, volatiliteetin pieneneminen, pienentäminen, sillä polulla ollaan. Markkinoita nopeampi kasvu, Mä uskon, että meillä on orgaanisesti siihen hyvä mahdollisuus. Tämä markkina, missä me toimitaan, viilutetun markkinan puolelta, on noin 500-600, Miljoonaa euroa teknologiamarkkinoilla vuosittain, servismarkkina on ainakin samankokoinen, eli meillä on maraa siellä kasvaa, ja meillä on myös mahdollisuutta ö, laajentaa tätä meidän tarjoamaa muihin insinööripuutuotteisiin. Kerron siitä itse asiassa tuossa hetken päästä vähän, vähän tarkemmin. Ja vastuullisuuden edistäminen koko toimialalla. Ja itse asiassa tarjonnan laajenemisesta viilutetun tuotesegmentin ulkopuolelle esimerkkinä tänä vuonna Pfeifferille toimitettu tämmöinen ensimmäinen automaattinen levynkorjauslinja massiivipuulevyille. tämä on hyvä esimerkki siitä auresta avauksesta, joka avaa meille uutta markkinaa. Tämä yhdistää meidän analysaattori, automaatio, robotiikka, osaamista yhdistettynä meidän konepajaosaamiseen, jolla tämmöinen isoja levyjä ö, käsittelevä ratkaisu pystytään toteuttamaan. Ja tämän tyylisiä asioita halutaan tehdä lisää jatkossa. Tämä on toimittu tänä vuonna, ja asiakkaan luvalla, luvalla heidät tässä mainitaan. He ovat erittäin tyytyväisiä, tämä on hieno referenssi meille, kun mennään tästä eteenpäin. Toinen esimerkki tarjonnan ja laajentamisesta ja strategian mukaisista kehityshankkeista on, on palveluliiketoiminnassa tämmöinen huolto tekeminen. Tässä on esimerkkinä paketestin kanssa tänä vuonna tehty sopimus, jossa meille siirtyy 19 henkilöä, huoltotiimi, Tuli rautelaisiksi, mutta meidän, meidän tavoitteena ei ole myydä miestä tai työtunteja vaan myydä, myydä osaamista, jolloin hoidamme kyllä sen ennakoivan huollon, huollon siellä, mutta meidän, meidän niin kuin, ö, palkkiot riippuu siitä, sitten, kuinka hyviä tuloksia myös asiakkaan toiminnan tehostamisessa saadaan aikaa. Ja tämä on ihan selvästi win-win-malli ja tämmöisiä halutaan tehdä jatkossa enemmän. Tähän ei pysty, pysty yleishuoltoyhtiöt, koska heillä ei ole sitä prosessiosaamista, mikä meillä esimerkiksi tässä meidän toimialassa vahvasti on. katsotaan näkymiä tälle vuodelle, nyt mä kerroin tuossa, että viime vuonna tuli kaikkien aikojen kovin tilauskanta, ja meillä on erittäin hyvä puskuri ja korkea tilauskanta edelleen tässä, tässä aika haastavassa tilanteessa siltä osin, että rakentaminen on, on meidän, meidän, asiakkaiden iso, iso segmentti, ja sehän on tietenkin tällä hetkellä aika alamaissa, ja, ja, ne investoitit meidän suuntaan on nyt sitten keskittynyt ehkä enemmän näihin palvelu- ja kunnossapitoprojekteihin. Ja muuten tilauskertymästä uusien tilausten osalta tänä vuonna on ollut varsin alhainen. Mutta tosiaan tämä tilauskanta on edelleen korkealla tasolla. Toisaalta sitten taas strategiset investoinnit, jossa katsotaan yli syklien, niin siitä on hyviä esimerkkejä nämä viimeisen puolentoista vuoden aikana saadut viisi isoa tehdaslaajuista tilausta. Eli uskotaan kumminkin vahvasti tämän rakentamisen tulevaisuuteen 50 vuoden horisontilla ja meidän teknologia toimialalla on tietenkin siellä iso, iso rooli. Ehkä yhteenvetona rautesta vahvuuksista ja miksi raute voisi olla mielenkiintoinen sijoituskohde. Hyvin ainutlaatuinen kilpailuasia. Me ollaan globaali ykkönen tässä meidän omassa toimikentässä viilu, vaneri, LVL tuotanto ratkaisuissa. Megatrendit hyvin vahvasti tukee tekemistä, ja tarjoaa uusia mahdollisuuksia meille. Digitalisaatio avainroolissa, meidän tekoälyratkaisut, neuroverkkoratkaisut, analysaattorin puolella on isossa roolissa. Me ollaan palveluliiketoiminnassa vahvoja, lähellä asiakasta ympäri maailmaa ja erityisesti tämmöiset tuotannon tehostamiseen liittyvät palvelumallit saa hyvin tällä hetkellä vastakaikua, kun niitä tarjotaan. Meidän strateginen painopiste on siirtynyt ihan muualle kuin Venäjälle, jossa oltiin silloin aika vahvasti muutama vuosi sitten, ja meillä on vahvaa kasvua ympäri maailmaa. Me ollaan paikallinen toimija Euroopassa, Pohjois-Amerikassa, Aasiassa, oman tuotannonkin kautta, ja meidän markkinointi- ja myyntiverkosto on globaali. Ja se korkea tilauskanta tällä hetkellä on hyvä esimerkki siitä, että haastavasti tilanteessa pystytään toimimaan suunnanäyttäjälle tälle toimialalle. Kiitoksia. Kiitos, ja tervetuloa tänne haastatteluun sohville Rauten toimitusjohtaja Mika Saari-Aho. Tervetuloa. Kiitos. Tosiaan teillä on puskuria, niin kuin esityksessä kerroit noissa tilauksissa. Sijoittajan näkökulmasta niin on ehkä vähän semmoista vuoristorataa saanut seurata. Mainitsit Venäjän, Venäjältä poistumisen ja ynnä muut. Mutta nyt isot projektit etenee etenevät Liikevaihto ennätyksessä ja kanta on vaihtunut liikevaihdoksi, niin kuin on nähty. Ja palvelut etenee, mikä on tärkeää. Ja puskuria on, mutta tota, nämä uudet tilaukset on nihkeä. Miten iso huoli tämä on, tämä no uusien meillä on, tilausten nihkeys? No meillä oli tuossa Q2 lopulla se tilauskanta 223 mm. miljoonaa euroa edelleen. Mm. Ja jos meillä vuosiliikevaihto on nyt siellä 200 miljoonaa paikkeilla, niin meillä kyllä aika pitkäksi aikaa tuosta riittää vielä tekemistä. Mm mutta kyllä, kyllähän tämä maailman rakentamisen toipuminen on vienyt kauemman kuin moni on odottanut. Siellä oli tavallaan tämän vuoden alussa varmaan odotus oli, että loppuvuodesta mennään ylöspäin. Ja nyt ehkä se odotus on siirtynyt enemmänkin, että ensi vuoden alkupuolella tai meneekö ensi vuoden puolen väliin, että sitten ihan oikeasti mennään, mennään, ylöspäin rakentamisessa. Eli kyllä mä nyt odottaa, että tällä aikahorisontilla, mitä tässä kuvasin ensi vuoden aikana, niin me, me kanssa nähdään piristymistä sitten taas teknologiatilausten puolella. Et eihän me välttämättä mennä ihan sama syklis kuin se itse rakentaminen, mutta teknologiakysynnän osalta, niin tämä on se, mitä, mitä tässä odottaa ensi vuoden aikana. Viimeistään sitten taas tilaukset lähtee kasvuun. No se on hyvä kuulla. Onko tässä vaiheessa yleisökysymyksiä vai jatkaa? Täällä on kyllä kaikenlaista. On paljon, mennä. paljon ehti tulla jo. Mä voisin ehkä, ehkä tota, öö, aloittaa tästä, että napakka kysymys, että mitä riippuvaisia te olette yksittäistä asiakkaista tai oletteko? No, meillä on tietenkin nyt muutamia hyvin isoja asiakkuuksia, mutta meillä oli 350 asiakasta viimeisen vuoden aikana, että ei me nyt olla ihan yhdestä asiakkaasta kiinni. Ja varsinkin nyt, kun tulee näitä servistilauksia, on tullut myös tänä vuonna niin itse asiassa se positiivinen puoli on nimenomaan, että ne on hyvin pieniä ja hyvin laajalta markkinalta meille tulevaa tilauskantaa, jolloin, jolloin emme ole sille yhdestä kiinni. On täysin selvää, että, että metsälle, jolle toimittaa nyt 100 miljoonan projektia, usean vuoden projektia, niin sehän on onnistuttava ja kaikki menee erittäin hyvin tällä hetkellä ja luottamus on puolia ja toisi erittäin kova. Että onhan muutama todella tärkeä kiokaut Meille olemassa tietenkin. Mä voisin ehkä, ehkä toisen tota, vähän tähän markkinatilanteeseen liittyen, niin täällä on muutamakin kysymys ö, tullut muotitietoiselta nimimerkiltä ja Oskarelta liittyen teidän hinnoitteluvoimaan minkälainen se yleisesti on ja onko se asiakaskohtaista. Ja sit tässä on tämmöinen täsmentävä kysymys, että kuinka iso on paine pitää hinta alhaalla isojen projektien kotiuttamiseksi? No mä luulen, että tämä, silloin kun mä tulin muutaman vuosi tähän, tähän, rauteen mukaan, niin tämä oli yksi meidän tärkeimmistä fokusalueista tämä, tämä, kaupallinen excellence, kuten sanotaan. Eli me on tehty paljon töitä siinä, että meidän kaupalliset ehdot ja ja, ja, sopimukset on niin kuin, paremmalla tasolla. Mä ihan, ihan voisin, voisin, tässä väittää, että, että sieltä on tullut iso, isoja prosenttiyksikköjä meidän viivan alle ja, ja, se potentiaali on 5 10 prosenttia olla parempi niissä sillä puolella. Ja toinen on tietenkin sitten, että meidän operaatiot on hyvässä kunnossa, mutta, mutta kyllä me ollaan eri, eri tasolla, että kyllä meillä on sen tilauskannan osalta edelleen se tilanne, että sanoisin, että nyt kun toimitaan sitä, niin se on koko ajan paranemalla trendillä se jäljelle oleva tilauskanta, mitä siellä on. Eli tähän on paljon panostettu. Kyllä. Ja mainitsit esityksessäkin tuon kannattavuustavoitteen ja sanoitko, että tekemistä on, niin nämä on niitä keinoja, millä sitä katetta saadaan paremmaksi. Että sitä tehostetaan sitä omaa tekemistä. Joo, no siinä ehkä kolme asiaa voisi listata. Totta kai mm -hmm. ne kaupalliset, kaupallinen myyn, myynnin ja asiakkaan arvon myyminen oikealla tavalla on yksi. Sitten meillä on omassa Omassa tota, toimitusketjun tehostamisessa on potentiaalia ja siihen on, on, on niin panostettu. Ja kolmas on oikeastaan se, että meillä on siellä mahdollisimman iso osa viimeisintä generaatiolevia olevia ja palveluita, koska mm. niissä lähtökohtaisesti kannattavuus on paremmalla tasolla. Että nämä ehkä on ne isoimmat liiverit siinä niin sanotusti. Joo. Sitten Wood Processing. Siellä sitä kannattavuutta halutaan parantaa ja tilanne on johtanut jopa lomautuksiin, onko se oikeassa? Joo, no siis nyt me itse asiassa muutama viikko sitten ilmoitettiin, että meillä on muutosneuvottelut niin. käynnistynyt. Tämä Tilanne on sinänsä vähän erikoinen, että, että toisaalta meillä on erittäin korkea tilauskanta, Aivan. mutta nyt kun, nyt kun miettii niitä meidän isoja projekteja, niin nehän etenee tietyssä vaiheessa, että tulee iso projekti, se lähtee suunnittelutyöllä, mm. sitten on tota, valmistusta, kokoonpanoa, käyttöönottoa ja ylösajoja asiakkaan saitilla. Nyt jos ei uusia tilauksia tule ihan samalla vauhdilla kuin aikaisemmin, niin sieltä päästä rupeaa se tekeminen loppumaan, mm. vaikka olisi hyvinkin kiire siinä jossain vaiheessa meidän sisäisiä prosesseja. Ja nyt sitten on, on, on tämä on, varaudutaan siihen, että jos, jos, tämä nyt jatkuu, tämä alhainen tilauskannan uusien tilauksien tuleminen, niin meillä on sitten, sitten niin kuin sopeututtava tietyissä osissa meidän pro, omia, omaa tekemistä, niin meidän resursseja. Kyllä. Tästä on kyse. tämä on oikeastaan valmistautumista, mm. niin kuin, niin kuin vastuullista valmistautumista siihen, että, että, jos, jos ei tulekaan, niin meillä on sitten käytössä näitä työkaluja, mikä tietenkin on valitettavia, mutta välttämättömiä sitten taas niin. Täytyy tietysti muistaa, että teillä on tämä koko prosessi hallussa. Kyllä, just aina sellainen toimija, joka ja. tekee kaiken. Kyllä. Ehkä kyllä. mä voisin, voisin tuosta kysyä täsmän, tai no, tähän liittyen ehkä, niin, niin Mr. Worldwide täällä kysyy, että millainen rautan asema on globaalissa mittakaavassa? No, siis me ollaan globaali ykkönen tällä toimialalla ihan, ihan selvästi. Kiistatta sanotaan, että maailman vaneerista kyllä, kyllä niin kuin kaikki isot tehtaat käyttää jotain meidän teknologiaa mm. ja jos se teknologiamarkkina vuosittain on se 500-600 miljoonaa ja nyt meillä on siitä 200 miljoonaa, meillä on niin iso osa siitä, tosin se on kasvava ja projektien osalta se, se käytettävissä oleva markkini kasvaa niin kuin ja vaihtelee aika paljon vuosittain, mutta ollaan, ollaan ykköstekijä siellä ihan, ihan ylivoimaisesti. Miten te pidätte siitä kiinni, että te myöskin pysytte siinä asemassa? No kyllä meillä on aika iso panostus on omaan tuotekehitykseen ja, ja totta kai äh, meillä on, meillä on tämä pääosaamisyksikkö on Lahdessa, mitä tulee tähän prosessiteknologiaan. Siellä meillä on itse asiassa erittäin iso vahvuus autellen, Se, että meillä on hyvät testaamisfasiliteetit asiakkaan tuotteille, uusille tuotekehitykselle ja muuta, ja pystytään testaamaan siellä ihan niin kuin livenä ja on oikeasti puun käyttäytymistä meidän laitteiden, kun ne menee meidän laitteiden läpi, että tähän panostetaan joka vuosi ja koko ajan. Joo, tuohon tuotantoprosessiin niin liittyen, kun mainitsit Lahden, niin tuota, teillä on laitoksia myös Kajaani, Vancouver, Kiina, Washington, näinkö oli. Niin miten te varmistatte sen tehokkaan tuotannon ja ne käytännöt eri puolilla maailmaa? Olosuhteet on kuitenkin vaihtelevat. Joo, tämä on, hyvä, tämä on hyvä kysymys. Ja tosiaan siellä, se oli Washingtonin osavaltio, eli se on pulman nimissä alueessa, ei, Washingtonin kaupungissa, joo, joo. Mutta, mutta, USA on myös, myös meidän, meidän, yksikkö. Eh, tässä on semmoinen myös, että nämä on aikalla profiloituneena nämä meidän eri, eri tuotantolaitokset. Kiinassa olevat tehdas keskittyy meidän tämmöiseen tavallaan simpelimmän tuotekategorian valmistamiseen. Me puhutaan tämmöisestä R3, 5 ja 7 levelin tuotteista ja siellä tehdään tavallaan tätä R3 ja taas meidän Lahti tekee R7 että, ja, ja, ja Vancouver tekee sitä välissä. niillä on omat profiilit ja ne on profiloitunut ihan selvästi tässä. Mutta se on myös tärkeää sitten esimerkiksi Pohjois-Amerikassa on edelleen iso trendi tämä, että onko se tehty siellä Pohjois-Amerikassa se tuote vai ei. Ja totta kai on tässä menossa taas Muuta viikon päästä kiertää siellä asiakkaita ja kyllähän mä heille kerron, että me ollaan pohjois-amerikkalainen niin pohjois -amerikkalainen firma ja täällä taas vähän eri tarinaa. Tämä pitää myös soveltaa sit siihen mukaan ja aidosti ollaan siellä mm. niin paikallinen toimija. Niin läsnä, ettei Läs... vaan myynyt. Just näin. Kyllä. Just näin. No toi geopolitiikan isku, minkä mainitsit tuossa Venäjän, niin se oli kyllä aika raju. Mitä oppeja sieltä tuli sitten? Se taisi olla aika... Iso keikkaus ja vääntö. Ja... Kyllä. Miten teillä se hoidettiin, se homma? Kyllä, kyllä se oli erittäin iso. 22 vuonna tosiaan sitten, sitten kun tämä sota alkoi, niin tosiaan heti päätti, että lisää pistestä ei tehdä. Ja, ja tämän muutaman vuoden aikana tuliko EUlta 11 eri sanktiopakettia, joita seurattiin koko ajan, että tietenkin emme toimita mitään, mikä, mikä ei ole sallittua. Mutta sitten toisaalta kun meillä on pitkäaikaisia sopimuksia ja projekteja, ja meillä oli velvollisuus toimittaa jotain. Niin sitten yritettiin ajaa sitä mahdollisimman nopeasti alas, että mitä meidän on niin kuin tavallaan pakko vielä toimittaa. Ja, ja se saatiin nyt viime vuoden lopulla sitten täysin, täysin hoidettua. Mut tulihan meillä siinä kesällä 2022 isot alaskirjaukset sekä meidän tilauskantaan että sitten, sitten se iski kannattavuuteen. Että mm. tämä on vienyt paljon meidän eforttia ja, ja tämä vuosi 2023 siinäkin valossa oli äärimmäisen tärkeä meille ja, ja erittäin hyvää kehitys. Että tavallaan kääntyi sitten laiva ihan eri suuntaan ja vielä eri markkinoille. Kyllä. No tuosta Venäjän varjosta vielä, niin tota, mä luin jostain, että on ollut liikenteessä venäläistä vaneria markkinoilla, niin tota, onko sitä ollut ja vai, miten se vaikuttaa teidän asiakkaisiin sitten? Joo. No mehän ei tietenkään ole se vanerin toimittaja, ei. mutta samoja huhuja meille hmm. kuuluu ja, ja EUhan esimerkiksi teki siinä. Siinä toimia tähän liittyen tässä viime, viime keväänä, eli siellä oli epäilys, että tulee Kasakstanin ja, ja Turkin kautta mm. Euroopan markkinoille tulee koivuvan eriä ja, ja koivuvan eri tuottajat vaan eri tuottajat täällä tota, Euroopassa teki yhteisen toimen siitä, että näihin tartutaan, tar tartutaan näihin keisseihin niin voimakkaammin. Meille, meillähän tämä kokonaan se, että Venäjä on tippunut markkinoilta pois, niin totta kai ne asiakassuhteet, me on menetetty, niin meillä ei niitä siellä silleen ole. Siellä on meidän laitekantaa, mutta me emme heitä millään tavalla palvele. Mutta sehän on tuonut meille uutta kasvua, koska paikallisesti on haluttu sitten eri muissa alueissa maailmalla investoida tähän teknologiaan. Me oltu sitten se partteri näissä niin kuin luontevasti. Kyllä. No tuota, semmoinen kysymys konepajoista tulee tämä syklisyys aina esiin. Josta analytiikkaraportista muistan lukeneeni, että teillä se on äärisyklistä. Onko, onko tämä oikea arvio ja voiko tätä tasata tätä syklisyyttä? Mainitsit noin servisit ja analyserit ja muut. Joo. Missä te meette tällä hetkellä? Palveluosuus liikevaihdosta oli 30 niinkö? Joo. Ja tavoite oli 40. Nel 40 joo. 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 no tota, en nyt ehkä ihan sitä mieltä, että äärisyklinen <coughs> ollaan, mutta ollaan meidätkin syklinen, ja nyt ne. tuli, viime vuonna tuli 350 miljoonaa tilauksia, edellisen vuonna tuli alle 200, että onhan myös tilauskannassa isoja mm. he, tota, heittoja. Mutta kyllä, kyllä nimenomaan nämä analy, ratkaisut, digitaalipalvelut, ja näiden kasvaminen on niin meille tärkeää, että niihin panostetaan, että siellä olisi se base load, joka on sitten stabiilimpi, niin olisi, olisi, olisi vahvaa ja korkeammalla tasolla. Niin se on meille ihan selvä mahdollisuus. Ja myytte sitä ideaa sitä asiakkaan prosessin tehostamisesta ja siihen liittyviä palveluja. Kyllä joo, ja, ja ne ovat tota, ne silleen hyviä konsepteja, että siellä meidän kilpailija voi olla tämmöinen yleishuoltoyhtiö. Yleishuolto, mm ja tota, heillä ei prosessiosaamista, niin kuin sanotaan, että me tehdään sama, mutta sidotaanpa se sitten teidän prosessien tehostamiseen ja mitataan vuoden ajan teidän outputtia ja jaetaan se hyvä siellä, niin se on aika hyvä myyntiargumentti myös siinä tilanteessa, jossa asiakkaankin rahat on ehkä vähän vähissä, mm. koska he joudut maksamaan, kun sit vasta kun se tulos näkyy, niin nämä on, on, kyllä hyvin lentänyt nämä tota, ajatukset tässä tilanteessa markkinoille. Luulisin, että myyjän on helpompi myydä tuommoista. Kyllä, No entäs sitten lähestymiskulma näihin yrityskauppoihin? Siellä taisi olla hiottu OY sulautettu teihin. Mainitsit tuossakin jotain, ostitte asiantuntemusta. Mikä lähestymiskulma teillä on nyt? Oletteko te aktiivisia? Kyllä, kyllä me ollaan aktiivisia ja ehkä varmaan silleen realistisesti, kun ajatellaan että meidän viimeistä muutama vuotta, niin nyt oli tärkein, että me käännettiin tämä oma perustekeminen niin kuin mm. voitolliseksi ja hyvälle tasolle. Ja nyt kun me, me niin kuin tehdään ihan, ihan tästä tulosta, ja se on meille niin kuin normaalimpaa, ihan, ihan kunnon tuloksenkin tekeminen tässä kun mennään eteenpäin, niin sitten meillä on niin myös varaa pohtia näitä, mutta kyllä se luonteva meillä olisi tämmöiset niin teknologiapolton tyyliset akvisiittiot. Me on tehty niitä mm. me on itse asiassa ostettu se pulmani yksikkö USA-aikoina muutamia vuosia sitten sieltä hiottua, nostettu ostettu tämä ohjelmistofirma, Että kyllä me on niin kuin, totuttu niitä tekemään integroimaan osaksi rautia, että nyt niitä katsotaan sitten aktiivisemmalla silmällä taas. Ja se kilpailukenttä on aika fragmentoitunut. Siellä on pieniä toimijoita ja, ja, ja tota, mahdollista synergiaa niin kuin löydettävissä. Kyllä, fragmenttia on. Ja yhtiöllä on myös yli 100 historia, että siihen mahtuu kaikenlaisia järjestelyjä. Aivan varmasti. Onko siellä. No, kysymyksiä meillä yksi ehd ehditään ehkä. Nyt kuulee, on aika lailla, sä, sä oot kysynyt myöskin paljon näitä no, <laughs> näitä muita kysymyksiä. kysymyksiä. Ehkä, ehkä mä voin nyt ottaa täältä, tota, tekoäly Taavi kysyy, et ikinä arvaa mistä aiheesta. <laughs> Mihin suuntaan uskotte tekoälyn vievän toimialaa? No kyllä se, kyllä se on tosi tärkeä asia meille. Meillä on ihan oikeasti siis tekoälyohjelmoijia meillä töissä ja niitä pyritään houkuttelemaan meidän mm. toimialalle. Ja siellä on varmaan semmoinen pieni kilpailu, että kuka, mikä toimiala saa nämä osaajat. Mm pystyy houkuttelemaan oma, omaan puoleensa. Sillä päästään huomattavasti parempaan ö, analyysin tasoon, joka on erittäin iso tekijä sitten asiakkaan prosesseissa. Et se hukka resurssitehokkuus on niin kuin maksimoitu. Raaka-aine on aika, aika arvokasta, me tiedetään puuraaka-aineja, sitä ei saa hukata ja se, että kuinka nopeasti, kun viilu liikkuu neljä metriä sekunnissa, niin pystytään sieltä tekemään päätöksiä, että missä on hyvä kohta ja huono ja miten sitä leikataan ja muuta. Nää, näillä on isoja merkitystä. Eli kyllä se on tosi isossa asemassa, siihen panostetaan paljon. Kiitos haastattelusta, Kyllä. Joo, Mika. Kiitos oikein paljon, Mika. Kiitoksia.